Jos mä kertoisin sulle, että ne asiat, ne vaikeudet, minkä kanssa sä oot kamppaillut koko sun ikäsi, taistellut niitä vastaan, että ne onkin sun vahvuuksia, mitä sun pitääkin ruveta niiaamaan niihin ja haluamaan sitä painetta ja niitä ongelmia sen sijaan, että sä taistelisit niitä vastaan. Ja mä kerron sulle, että näin on tasan tarkalleen. Eli sun heikkous on sun vahvuus. Koska ne asiat, mitkä on sulle vaikeita, ollut koko ikäsi, niin sun on ollut pakko opiskella, kouluttautua ja kehittyä, tehdä töitä sillä alalla. Se ei ole ollut valinta, vaan se on ollut pakko. Sä et ole tehnyt valintaa opiskella sitä, vaan se on ollut täys pakko sulle, koska sulla on ollut siinä sun heikkoudessa niin vaikeeta. Esimerkki. Jos vaikka tunnesäätely on sulle vaikeeta, sulla on ahdistusta ja tällaista, niin sun on ollut pakko tässä elämässä, jos sä oot aikonut elää, niin sun on ollut pakko oppia säätelemään sun tunteita, etsiä tietoa, haavoittua, oppia säätelee, kaikkea tällaista. Pakko. Joten täten sinusta on tullut absoluuttinen huippu tolla alalla. Verrattuna sellaiseen ihmiseen, joka on vaan kiinnostunut tunnesäätelystä ja alkanut opiskella sitä, mutta hän on jo siinä hyvä. Mietin nyt, totta kai sä oot parempi, koska sun on ollut pakko. Sama asia vaikka kumpi on parempi laulun opettaja, sellainen, joka on luonnostaan lahjakas laulamaan, vai sellainen, joka on opetellut ja ei ole osannut alun perin. Parempi laulun opettaja on se, joka on itse opetellut ja ollut huono siinä. Täten sun heikkous on sun vahvuus. Työhaastatteluissa kysytään esimerkiksi ihmiset, jotka ei ymmärrä tätä filosofiaa, asiaa, psykologiaa, ne kysyy sulta työhaastattelussa, että mitkä on sun heikkoudet ja vahvuudet? Ne on sama. Heikkous ja vahvuus on sama asia. Jos sä oot yliajattelija, jos stressaaminen ja yliajattelu on sun heikkous, se on myös sun vahvuus. Koska sitten jossain alalla, missä pitää tosi tarkasti analysoida, niin sä oot täydellinen sille alalle. Mutta sun vaan pitää tasapainottaa se, että ettei se vie aikaa liian pitkään ja täten on negatiivista se sun heikkous ja vahvuus, mikä on se yliajattelu. Tai jos sun niin sanottu heikkous on laiskuus, niin se on myös sun vahvuus. Se on rentoutta, se on virheettömyyttä, koska sä et tee mitään kiireellä, sä teet kaiken rauhassa. Täten sun heikkous on sun vahvuus. Joten nyt sä voit alkaa voimaantua heikkouden kautta, voimaantua pimeyden kautta. Sen sijaan, että sä oot nyt koko ikäs mahdollisesti taistellut näitä asioita vastaan, niin nyt sä saat luovuttaa taistelusta ja niiata sinne vaikeuksiin. Ja se vapauttaa sut. Samalla tavalla kuin jalkapalloilija, joka on 70 000 ihmisen edessä vetämässä rangaistuslaukausta. Sehän on äärimmäinen painetilanne, ahdistus, paine, kaikki. Mutta hän pitää sitä etuoikeutena. Hän niiaa siihen paineeseen ja on kiitollinen siitä ja ymmärtää, että se kuuluu siihen asiaan. Niin samalla tavalla sulla, sun vaikeudet, ala niiata niihin. Ala mennä niitä kohti. Ala ottaa voimaa siitä heikkoudesta ja pimeydestä. Koska niin kuin mä oon nyt kuvannut, se on sun vahvuus. Okei? Tää vapauttaa sut täysin. Tää nostaa sut sun voimaan, kun sä lopetat taistelemasta sun heikkoutta, eli sun vahvuutta vastaan. Sä oot jo täydellinen. Sä oot vaan keskittynyt parantamaan väärää asiaa. Sun ei tarvi parantua.
Okei? Nyt. Luovuta terveellä tavalla ja ota sun heikkous sun vahvuudeksi.